Monet vanhemmat rakastavat lapsiaan niin paljon, että he yrittävät antaa heille kaikkea, mitä he itse syövät, kuten cashewpähkinöitä, manteleita, jäätelöä tai maitoa. On kuitenkin tärkeää ymmärtää, että kaikki ruoka ei sovi lapsille. Pienet lapset eivät ymmärrä esimerkiksi cashewpähkinöiden tai manteleiden arvoa tai tarvetta, ja he usein kieltäytyvät niistä. Silti monet vanhemmat yrittävät väkisin syöttää näitä ruokia lapselle, mikä ei ole oikein. Jos lapsi tuntee olonsa epämukavaksi tai ei pysty syömään jotakin, häntä ei koskaan pidä pakottaa. Rakkaudesta vanhemmat ajattelevat usein, jos minä syön manteleita, lapsenikin pitäisi syödä niitä. Jos minä syön jäätelöä, minun pitäisi antaa sitä myös lapselleni. Jos minä juon maitoa, lapsenikin täytyy juoda sitä. Tämä ei ole oikea lähestymistapa. Tällaiset käytännöt voivat vahingoittaa lasta, erityisesti silloin kun ruoka ei sovi hänen ikäänsä tai ruoansulatuskykyynsä. Mitä pitäisi tehdä sen sijaan? Anna ruokaa lapsen iän ja ruoansulatuskyvyn mukaan. Valitse kevyitä, ravitsevia ja helposti sulavia aterioita. Vältä pakottamista syömään. Hae oikeaa ohjausta lapsen luiden vahvistamiseksi ja kokonaisvaltaisen kehityksen tukemiseksi. Voit myös keskustella tiimini kanssa ja olla yhteydessä muihin vanhempiin, joiden lasten tilanne on parantunut. Heidän kokemuksensa voivat auttaa sinua ymmärtämään oikean tavan ravita lastasi.